Would you be the preacher? Would you be my? It's the done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done. No niin, eli terve taas kaikille. Se on Paskamaakari täällä. Tänään tulee tänään dope-kommentari näistä, mitä nyt niinku mun elämään tälle yleisesti kuuluu. Tuli semmonen olo, että vois nyt pistää mikin päälle ja pistää vähän puhetta. Tässä taustalla on pari matsia Black Opsia, ehkä yksi. En vielä tiedä, miten tästä pitkä tästä tulee, koska mä teen tälleen niinku extemporasti. Mä en oo pistänyt mitään muistiinpanoja enkä mitään ollut, mutta tuli vähän sen mieli, että pitäis nyt vähän puhua teille. Että mitä mun elämässä on niinku oikeastaan tapahtunut, tai mitä kaikkien elämässä on tapahtunut, tai mitä tulee tapahtumaan, tai niinku tälleen ihana timelapse alkaa tästä niinku 20. joulukuusta, eli joulujuhlasta. Meni ihan fluidisti meni se, ettei siinä mitään. Nämä pari joululaulua siellä olettiin ja sitten oli jotain niitä rehtorin puheita ja nyt pari semmoista, tai minkä jokaisenkin yläasteen joulujuhlassa on, tai niitä jouluevankeliumeita ja semmosia, mutta ei kai siinä sitten se aamulla sen juhlan jälkeen niin annettiin todistukset ja sen verran, että keskiarvo oli 7,9. Mä oon nyt 8-luokalla, niin vois sitten vähän pistää tsemaa tonne syksyn keväälle, eikö ysin syksyllä, että tulis vähän hemasevampi toi todistus, niin pääsis sitten vähän tommoseen chillimpään lukioon, pääsis jonnekin linjallekin, niin vois sitten tehdä jotain. Mutta ei sinne nyt kannata varmaan ottaa paineita kuitenkaan tämmöisistä, kun on vasta 8-luokalla ja elämä on edessä, niin ei siinä mitään silleen. No joo, joululoma meni sitten siinä joululomasti siivoillessa ja tämmöstä tehnyt hössitystä. Oli ihan hauskaa. Ihan perseestä oli joulusiivoukset ja no joulu meni siinä sitten. Tän sairaan hyvää safkaa ja tehnyt lahjoja siinä sen verran, että tuli partakone ja matkakajutia ja rahaa ja suklaata ja sukkia ja kaikki tämmöset perussetit, mitä nyt niinku yleensä saakin lahjaksi tämmöisessä. Nekin mitä mä saan, on niinku aina se sama setti, paitsi jotain spessua siellä sit saattaa olla joskus, mutta ei se nyt kuitenkaan mitään. Tänne ihan chilli joulu, tuli pari satkuu rahaa ja tämmöstä nyt ei siinä. Siinä sitten hetki on ollut siinä aikaa sitten kun joulussa mentiin. Joo. Joulu meni siinä ja nyt on 30. päivä tai jotain, toisen uuden vuoden päivä ja eilen käytiin katsomassa Star Warsia. Voin sanoa sen verran, että oliko ehkä niinku vuoden paras elokuva. En nähnyt tänään, tai tänä vuonna ei tullut kauhean mitään spessua elokuvaa, että sieltä jotain pari hyvää, mutta kyllä toi niinku vei voiton niistä. Niinku mä tyylin laukesin, kun se alkoi se nostalginen ihana teme siitä. Tulee se Once in a Galaxy Far Far Away tulee se homma, niin oli se on niinku ihanaa, mutta hyvä leffa, mutta ei saanut kuitenkaan spoilata tästä kellekään, koska ettei tuu paha mieli Star Wars fanboille ja muullekin kansalle, ketkä sitä ei oo vielä nähnyt. Tosiaan, joo, tää on niinku tää 31. päivän porukat jossain kaupoilla ja tänään on se juhla sitten, kun alkaa nää raketit alkaa sitten paukkua ja mulle itellä on raketteja enkä oikeastaan haluakaan, ne on mielestäni kauhean ihania. Sen sitä sitten keskiyöllä lähtee jonnekin vähän tutkia, että mikä toi meininki on, mutta en mä oo tämmönen, niinku, en mä sitä jaksa niinku juhlia näitä tämmösiä, että mieluummin vaan istuisin sillisti jossain himassa ja kuuntelisin jotain musaa, mutta